Wow. Tässä on kaikki, mitä siis jäi. Ja jäi siis ihan sikana. Siis, mä en tiedä miksi, mutta tää on vähän niinku muistaa tyyli jotain niinku suklaa roskikselta. Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Ja nyt me aiotaan maistella eri suklaamunia! Nyt kun pääsiäinen tuli, niin me rakastetaan suklaat tosi paljon. Ja me rakastetaan tosi paljon myös pääsiäistä. Joten tää on ihana tehdä tää video ja meillä on nyt 14 erilaista pääsiäissuklaata. Se on ihan sikana! Niin on. Mä malta odottaa, että se varmasti tulee tosi kivaa. Niin tulee. Ja siis varmaan kun me ollaan syöty näitä pääsiäismunia, me ei varmaan enää koskaan haluta syödä suklaata. Niin, silleen kävi meidän siinä joulusuklaamaisteluvideossa. Todellakin. Kun me syötiin niin paljon suklaat siinä joulusuklaamaisteluvideossa, että me ei syöty ehkä kuukauden suklaata. Wow. Mut kattokaa kaikkia näitä munia. Aloitetaanko vaikka näistä tällaisista pääsiäismunista, tällaisista mini-pääsiäismunista? Joo, siis noi on ihan sikahyviä. Ja ne aina tykätään piilottaa noita pääsiäisenä. Niin. Se oli niinku meidän perinne pääsiäisenä. Niin. Ja muistatko, kun me kerran löydettiin Flamingossa? Ah, joo, siis kerran kun Flamingossa oli pääsiäinen, niin silloin ne järjesti sellaisen munan etsinnä. Niin, että kuka löysi semmoisen Mingo-pehmolelun, niin sai tällaiset munat. Muistan, kun niitä syöttiin. Ne on tosi hyviä. Ja ne on tällaisia hasselpähtimäisiä, joten niitä maistuu. No. Mä rakastan Nutella ja kaikkea, eli se niinku niin on maistuu tosi hyvältä. Niin! Ei mä haluun pinkin. Kaikki maistuu samalta. Arvatkaa, mikä tulee mieleen. Dinosauruksen muna. Mä tulee kilpikone, koska tässä on niinku tosi hauskoja kuvioita. Aina yhtä hyvää. Se on niin ihania. Mutta 5/5. Me rakastetaan Sofikaa tosi paljon suklaata ja tää on ihan parasta. Nää pikkupääsiäismunat on yksi meidän lemppariin. Laitaanko roskakilpikonekin? Niin, laitetaan. Ja kun mä haluan ottaa seuraavaksi tän, koska me rakastetaan teitä kaikkia. Niin rakastetaan, eikö se ole ihana tällainen Kinder Love? Tää sopii myös ihan niinku ystävänä. Maistettu tätä. Kattokaa, se sisällä on tää valkosta. Me rakastetaan Sofikaa tosi paljon Kinderiä ja toi on siis niin hyvä. Se maistuu vähän niinku tuolta Kinder niistä pikkusilta patukailta. Ja tosi hyvä. Sä tilaa muillekin. Okei, sori, toi on sika hyvä. Niin on. Tällekin mä annan 5/5. Mä annan 4.5/5. Okei. Arvaa, mitä mä haluun. Jee! Okei, eli seuraavaksi maistetaan tällaisia pieniä linnunmunia. Muumeja. Kattokaa, miten ihania. Siis aina Amerikassa maistin tällaisia samanlaisia, mutta ei muumeja. Ja me ollaan siis odotettu niin kauan, että saadaan maistaa tällaisia taas. Ja nää on oikeesti niin hyviä. Maistaa näitä muumiversioita. Pääsiäis on ihanaa, kun saa syödä niin paljon suklaata. Mä sain tällaisen vihreän. Siin maistetaan. Käännytäni. Nämä maistuu ihan samanlaista kuin ne Amerikan. Nämä on ihan parhaita nämä muumit. No. 5/5. OMG. Elku, jos mä ajaisin linnunmunia, ei kai lintu kasva meidän mahoihin. Oi ei. Siis aina pienempänä mua pelotti, jos mä nielasen jonkun kirsikan siemenen tai jonkun, niin sitten jos mun sisälle kasvaa vaikka kirsikkapuu. Elku, nyt mä haluan maistaa. Lollimuna. Mä rakastan lollia. Miten sä tulee niinku lolli, sellainen ihan niinku niin, oikea lolli. Wow. Siis Sof rakastaa niin paljon lolleja. Ja sit tää on ihan Sofin unelma pääsiäismuna. Lolleista tulee kyllä aika paljon muoviroskaa, joten tää on hyvä, kun nää on suklaamunia. Oi jos siellä tulee ihan oikea lolli, mä oon niin iloinen. Okei, avataan nyt. Kattokaa, kuinka ihanaa toi näyttää. Oi. Siinä on tähkiä! Mä tykkään, että on tosi hyvä.
Mä tykkään tästä suklaasta tosi paljon. Mutta tää on vaan semmoista niinku normaalia maitosuklaata. Hyvä. Ja semmoista tosi makeeta. Joten mä annan tälle ehkä... Mä oon vielä katsoa tän lelun ennen kuin mä annan mitään arvosteluja. Wow. Tää on kynä. Osaako niin? Joo, on. Sä voit värittää tällaiset lollit niillä. Wow, se värikuvia. Okei, tää on kyllä tosi kiva yllätys, koska siis värittäminen on tosi kiva, kun siis mä en tykkää semmosista, missä tulee vaan jotain muovikrääsää, millä ei ikinä tee mitään. Tää on hyvä, kun voi värittää. Jee! Miten sitten nää saa kaikki... Tän hameen. Hyvä! Nää saa kaikki yhdeks samaksi kynäksi. Oo, se hyvä! Miks on siistii? Okei, tästä yllätyksestä mä kyllä tykkään. Ja toi suklaamuna... yllätykselle 4/5. Tai 4.5/5 ja sitten suklaalle mä annan ehkä 3.5/5. Okei. Suklaalle mä annan 4/5, lelulle 5/5, koska toi lelu oli ihana, koska niin normaalisti tulee jotain niinku muovikrääsää ja toi oli niinku tosi hyvä. Niin oli. Okei. Sun valita. Seuraavaksi mä haluan maistaa näitä tahnamunia, koska siis mä oon siis nähnyt näitä niinku tosi monesta sarjassa, mutta mä oon aina maistettu. Tää on kiva, kun täällä nää on tällaiset munakennos, eli nää on siis marabun oreo eggsejä. Eli nää siis avataan ja sit syödään lusikalla. Onneksi meillä on lusikat nyt tässä. Oi, kattokaa, wow. Näkyy tästä. Nää on tällaisia pieniä, tässä on lusikat mukana. No noin, voi vie sitten takaisin. Ei tarvi vielä. Onks tossa vies videon jälkeen? Joo, on. Wow, tässä on kaksi lusikkaa, siisti. Mitä ne, onks tää niinku just niinku meille tarkoitettu? Niin koska... on. Wow. Eli molemmat saa varmaan omat yhdessä. Okei, tää on tosi siisti. Eli nää on siis... Mä otan ehkä sittenkin yksi vaan. Okay. Nää on siis, nää on tosi pieni, koska siis tässä kuvassa näyttää, että nää on tosi isoja. Missä se on? Tässä. Kattokaa, se näyttää, että se on tosi iso. Kattokaa tätä. Tää näyttää jotain niinku avaruus. Uusit avataan. Tää pitää irrottaa. Wow, sit maistetaan sitä tahnaa. Wow, kattokaa, täällä sisällä on tällaista tahnaa. Toi siis avataan. Tää on tosi kiva tällainen systeemi. Okay. Ihan ok, mutta ei oo mitään mun lemppari toi tahna. Mä oon ihan korvata. Toi tahna ja suklaa yhdessä maistuu ihan taivaalliselta. Niin maistuu. Mut toi tahna pelkästään on vähän liian voimaista. Mutta siis tää koko juttu on tosi hyvä. Ja tää on tosi kiva systeemi, että tää voi vaikka ottaa ihan mukaan, kun tässä on nää lusikat mukana. Ja sitten näin voi silleen syö vähän niin jostain kuulhosta. Ja tää on tosi kiva systeemi. Mä annan tänne 4.5/5. 5/5. Säästä meille muillekin tilaa. Sori, se on ihan sika hyvää. Niin on kyllä. Oikeesti. Oreo on ehkä mun lemppari tähän mennessä. Mä rakastin niitä ihan sikana. Ne yhdessä maistuu. Elikkä muuten meistä ei sinne tarvitaan vettä. Ne tulee tosi kuin jano. Niin, mulla ei kauhean jano. Se on kohdalla. Okei, nyt on siis mun vuoro valita. Ja mä valitsen. Tinder Joy. Mä oon aina halunnut maistaa. Niin kun mä oon oikeesti... Aina kun mä oon kauppaan, mä oon silleen OMG, mä oon halunnut maistaa tota. Mut siis mä niinku, niin siis me ei koskaan yleensä osta näitä. Niin tää on niinku varmasti... Näytää hyvä, mitä se näyttää. Se näyttää tolta. Tässä ja siellä tulee näyttää. Yllätys mukana, bonus! Siinä lukee sitten se katsotaan, price. Minkälainen tää on. Wow, tää on aika hauskaa vaata. Nyt kun täältä katsoo, tää on siis muovimuna eikä suklaamuna, joten siinä mä en anna miinuspisteitä. Siis katso, tää on ulkoosaa muovia. Mä en saa tää auki. Tosiaan hankala. Wow! Siis okei, mä puhuin liian nopeasti. Kattokaa, tää on tällainen tosi hauska. Okei, mä vaan tän kultasen, sä vaan tän kuoren. Mutta siis tältä. Tää on vähän vaikea avata, mut muuten tää on niinku... Oho. Mitä siellä sisällä? En mä tiedä, mitä rikoin sen. Wow! Tuo on... Tässä puolella, se on että... Tällä puolella... On tällaista kinderiä. Onneksi mä tein kinderpalloja. Ja sit täällä toisella puolella on lelu. Okei, tää on tosi kiva. Mä sitä aina okei. Uuu, tuolla on pähkinää sisällä. Okei, se on niinku Nutella maistaa. Okei, maistaan. Mäkin haluan maistaa. Okei,
Tuossa on se lusikka. Ah, hyvä, meillä on sittenkin nämä lusikat. Jei. Uunam. Siis kattokaa tätä sisältöä. Ooo, tää on sun ihana. Maistetaan. Y, T, Mä tiedän, miltä tää maistuu. Tää maistuu ihan siltä Nutellalta. Sun mielestä kaikki maistuu Nutellalta. Tiedätkö te, kun on semmoset tosi kivat, semmoset hienot suklaapaketit, missä on semmosia, missä on semmoinen niinku pikku kuppi ja siis on se pallo, missä on se suklaa. Toi maistuu ihan siltä. Tein mä syödä tästä puolet. Ei syönyt. Molemmat syödä. Toi on ihan parempi. Mä tässä syö pelkää valkoista tuolla alla, mutta ruskeat kans. Okei. Okay. Mä en saa tuon valkoista yhtään. Se on siitä päällä, kun just sais. Mä annan tälle kyllä 5/5. Tää on niin kiva. Mä rakastan tätä. Yes. Niin mun voi valita. Hei, mutta meidän kohta tulee lelu. Täällä on lelukin. Tää on... Mikä tää on? Se on tällä sepä robotti. Se on kela. Mielipäin. Laitan sille heminäämä. Joo. Auta saa päättää, että millä tuulella se on. No meidän on tällaisella kivalla. Mä sain tän koottua. Tää on tällainen tosi sepä robotti ja se voi vaihtaa tälleen päin. Tai sitten tälleen päin. Tää on tosi kiva. Jei, sä sait sen nyt. Sitten seuraava. Sun vuoro alkoi. Okei, mitä sä valitset? Mä oon syötynyt niin paljon suklaata, joten maistetaan tällaisia jelly beansia. Joo, noin on niinku... Noin on siis... Gelatin free. Noin on siis tota pääsiäis. Ne on pääsiäisiä. Me ollaan tehty niitä bean... Me ollaan tehty niin monta bean doodlesilta taas. Mun onneksi jäis kaikkia hyviä. Meillä on ehkä pienet traumat, mutta maistetaan. Okei, mä tän pinkin. Tässä ei tarvitse pelätä, että onko paha vai hyvä. Onneksi. Tuo on pinkin paljon. Onko siellä takana ne, minkä makuisia ne on? En mä tiedä. Ei oo. Ei oo. Okei, ota vaan joku random. Tää on tosi hyvä ja tää on tällaista raikasta. Tää on tosi kiva tää paketti. Mä maistan keltaista. Joo, maistan vaan. Mä maistan pinkin, koska mä en tiedä maistuuks nää erilaisilta. Joo, maistun. Joo, nää maistuu erilaisilta. Nää on tosi hyviä. Ihania. Ne on tosi raikkaita. Mä annan tolle 4.5 Näki. Mut kiitos, katsoitte tän videon. Ja peukuttakaa tää video, jos tikkasitte. Ja tilatkaa meidän kanava. Ja sitten on vielä tilanne ja kertokaa teidän kaikille kavereille. Ja seuratkaa meitä Instassa ja TikTokissa. Heti näin sillä ei ole enää suuta, ei se voi puhua. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!